Tässä sitä istutaan pysäkillä ja odotetaan bussia. Ja tossa menisin kuunnella musiikkia, sitten sitä ei kuunnellakaan tässä. Musiikkia ollenkaan. Tossa kun menisin kuunnella musiikkia, sitten kävi näin, tumppasin korvaan tän toisen pään. Kirveli siemalli, tosta hukku toi kumisuoja, korvan toi kumisuoja, mikä nyt menee tuonne korvakäytävään, niin toi hukku tosta. Tossa just kun lähdin liikenteeseen, niin sitten hukku se siitä ja muutakin tällaista, että ei oo ainakaan ruusuilla tanssissa tää päivä ja väsyttely siihen malliin tänään, että on pilkkinyt kuin mikäkin kalastaja tänään. Tässä odotetaan bussia ja kohta pääsen kotiin nukkumaan ja ei muuta kuin kohta bussi tulee. No niin. Näkyykö sieltä edes mitään? Joo. Tuli tällainen kortti. Tiedä sitten. Näkyykö sieltä sitten yhtään mitään, kun toi saakutin ryökäleen aurinko paistaa? Pitäisikö mennä muualle tästä kuvaamaan? Mennään tohon sisälle kuvaamaan, kun toi saatana aurinko paistelee siemannettiin. Nää yhtään, miten se tohon videolle paistaa, niin ei sitä. Nää erkkikät tossa, niin mä annan ton ison paketinkin tästä kohta tähän mukaan, niin täytyy täältäkin laittaa tätä verhoja kiinni niin saatanasti. Ja ei toi aurinko paista tolle silmille niin pirusti. Oi, kun se aurinko perkele paistaa.
Ei siitä mitään vikaa ole, mutta se nyt. Ei tarvitsisi paistaa noin saatanasti silmille. Joka paikka. Näin. Nyt ollaan taas tässä ja niin, multa lähti eilen se nahka siitä vasemmasta vasemmalta pottuparpaan kohta, mihin rakko tuli, niin siitä se nahka nyt lähti helvettiin. Se nahka lähti siitä eilen, mä ihmettelin, mihin se nahka lähti. Mä yritin varjella sitä, että se nahka ei revitä siitä, mutta se nahka lähti siitä. Niin. Ja mä näytin tällaista korttia jo äsken, mutta kun aurinko paisui siemmalle, että mä en itse pystynyt mitään kattoon. Saa lukea videolla, moro Niilo. Ollaan täällä Kossin saarella auringossa tunnelmissa. Ollut jo 4, 5, 6 tai jo sanotaan 7 päivää lämpöä riittänyt noin 30 astetta. Joka päivä vähän alkaa olla rumpujen ja pehmeä olo tai semmoinen taakka potkiva ja aavistuksen hönttinen. Kiitoksia kortista. Sitten mä lähdin seuraavaan korttiin. Lapland, levikortti. Kiitoksia levikortista, upea poronkuva. Sitten, hei Niilo, saa näyttää, lukea videolla. Terveisiä täältä Lapista, oletko sinä käynyt Lapissa? Voitko... Voiko poronlihan korvata juustolla? Joo, kyllä. Kyllä, kiitoksia. Joo, ja terveisiä lähtee Koposelle Pieksämäelle. Kiitoksia. Lähtee tästä. Ja hieno poronkuva. Sitten tuli tämmönen tämmönen kirje. Katsotaas, mistä tää on tullut. Siinä on tollanen kortti. Kiitos kortista. Siinä on hauska kortti. Ja tässä on hauska kortti. Tässä on terveisiä täältä auringosta. No kiitoksia. On upea kortti. On kyllä upeat on kortit meinaan. Kiitoksia korteista. Joo, siitä. Sitten lähdetään tän ison paketin perään. Heti tän muhkean paketin perään. Lähdetään saukoon sitä sitten. Ja venatkaa, mä laitan valoa. Noi! Valoa, jotka pimeydessä vaeltaa. Ja tänään on ollut vähän semmoinen mikään ruusuinen päivä tänään ollut. Väsyttää ihan niin paljon kuin pientä ihmistä voi väsyttää. Niin mua väsyttää. Koko ajan on sellainen olo, että väsyttää siihen malliin, että auringon valo tai valot, niin hän ottaa silmiin koko ajan, kun tekisi mieli vaan nukkua vaan. Niin tässä oli ne kortit, jos ei äsken nähty valossa, niin näytetään nopeasti kortit. Kiitos lahjoittaneille korteista. Postikortit on aina hienoja. Ja Lappikorttikin oli upea. Pitäis käydä Lapissakin joskus, en ole paljon Lapissa pyörinyt. Ja sellaista, tästä se lähtee tämä tiistai-päiväkäynti, tai sanotaan, että tiistai on jo pulukassa. Niin näin mä sanoinkin, että siitä lähti se nahkapala pois. Tosta lähti se nahka pois. Tuommoinen se nyt on sen takia laittanut laastaria, ettei se mene likaa ja paskaa eikä tulehdu, ja eikä sukka hierrä sitä. Sukka ei sitten saa, niin kuin ettei sukka hierrä sitä ja sitten se hikoon tuu, niin sitten se tulee kipeäksi. Niin lähdetään sitä yhtä postipakettia, isompaa nyt aukoilemaan, isompaa postipakettia, niin saadaan nämä postipaketit alta pois, niin saatte katselijat videoon. Joo. Päivä on mennyt semmoisella, sanotaan, että päivä on ollut semmoinen 3-5 päivä tänään. Ja tämmöstä. Väsymykselle mä annan 2-5. Tossa pilkkinykki. On jonkun verran pilkkinyt tänään. Tossa vähän pilkkinyt sitten sen verran, että ei mitään rajaa. Onneksi ei kukaan huomannut, että mä pilkin tänään. Että
Mä en oo jäänyt pilkkimisestä, en oo jäänyt kiinni. Pikkusen pystynyt pilkkimään sen verran, ettei jää kiinni. Et sit joku asiakas tai joku. Joku sanoo, sit tulee sanomaan, että hetkinen hei, toi kassa pilkkii. Niin ei voi siitä syyttää onneksi mua, että kun ei oo, en oo jäänyt kiinni, niin tämmöstä. Huhhuh. Saa lukea videolla, hei Niilo 2, kiitoksia hyvistä videoista, jotka aina piristävät päivää tässä. Sulle vähän maisteltavaa, hauskaa syksyä, terveisin. Joo. No, sitten lähdetään, tässä halutaan vielä terveisiä Jarmolle ja Villelle, lähtee terveisiä. Kiitoksia, kiitoksia. Mitäs täältä sitten tuli? Täältä tuli nyt taas tämmöstä tavaraa. Sipsiä tuli enemmän kuin muille jakaa. On natso, on sitä natsopalloja. Toisenlaista tommosta. Sitten on tällaisia sipsejä, hot rotteja. Sitten on, näitä voisi maistella chili-pähkinää. Olisiko nää hyviä? Vai olisiko nää sitten hyviä natson chilipallot? Vai mitkä olisi sitten, mitkä sitten olisi hyviä? Joo, kiitoksia lahjoittajalle. Oikein mukavat lahjoitukset oli, että ei näitä nyt saman tien vertä sipsejä naamari. Näitä voi silloin tällöin herkutella, jos haluaa jotain hyvää sipsiä herkutella, niin silloin tällöin vaikka huomenna voisi vaikka herkutella, kun tulee Document Journeyn kolmas jakso. Se olisi huomenna kolmas osa ja kolmas jakso, niin silloin voi sillä tavalla vaikka sen niin kuin dokumentin aikana herkutella. Ei muuta kuin näihin herkuttelutunnelmiin. Ja kiitoksia näistä. Kyllä. Nämä on kyllä, kyllä on 5/5. Kiitoksia ja ei muuta kuin oikein hyvää niin kuin tätä niin sanottua tiistai-päivää. Joo. Näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän kyllä piristi päivää, kun on muuten ollut semmonen vähän väsyttely, muutenkin semmonen ei mikään niin ruusuinen päivä. Nyt kyllä piristi. 5/5. Kiitoksia. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.